Tervehdys rakkaat katsojat ja tervetuloa tämän tiistaisen videon pariin. Mukava nähdä teitä taas kaikkia siellä. Hetkeen en ole tehnyt näitä odotetuimmat videoita, koska nyt oli toi kesäaika kyllä sellainen, että joutui oikein mielikuvitusta käyttämään, jos halusin löytää julkaistavien pelien joukosta sellaisia, mitkä aidosti minua kiinnostaa. Mutta nyt kun tänään sitten sattumalta mietin taas videon aihetta ja vilkäsin, että niin ai niin, voisi sellaisen videon tehdä, niin löysinkin yllättäen ihan mukavasti pelejä, mitä henkilökohtaisesti jopa odotan ilmestyväksi. Joten on aika jutella niistä, ja jos video jää vähän lyhyeksi, niin sitten juttelen yhdestä toisesta aiheesta lopussa, mutta jos ei, niin mä teen sen joku muun kerta sen videon. Okei, lähdetään sitten liikkeelle, että niin tässä kuussa tulee paljon kivaa pelattavaa meille kaikille. Ja löytyy laidasta laitaan hupaisia hetkiä, ja löytyy remasteroinnin merkeissä, mutta löytyy myös uutta IP:tä mahdollisesti sieltä listalta, joten katsotaan, mikä näistä mun nimikkeistä ensin on tulossa. Se ensimmäinen peli, joka mulla on tässä listassa, ilmestyy näköjään 2 tunnin päästä. Mä kävin justiin katsomassa mun pleikkari nelosella, että niin voiko mä voi ladata tämän pelin. Kyllä, mä olen tehnyt syntiä. Mä olen ennakkotilannut yhden pelin. Mutta tää peli on tämä Pac-Man Championship Edition 2. Kuten jos katsoitte sen Pac-Man 256-arvion, niin mä kerroin siinä, että niin mä yllättävän paljon dikkaan Pac-Manista. Ja ennen kaikkea mä tykkäsin Pac-Man Championship Editionista, joka ilmestyi aikoinaan tuolla edelliselle konsoleille. Se tuli pelattua myös 3DS:lläkin, se julkaistiin sillekin. Erittäin värikäs ja kiva arcade-henkinen juttu, joka uudisti Pac-Mania. Samalla tavalla kuin Pac-Man 256 toisi jotain uutta kivaa. Se eka Pac-Man Championship Edition tuli pelattua tosi kattavasti läpi, ja mä odotan samaa tältä Championship 2. Toki tää peli on semmonen, että niin eihän tää täysin niin kun, vie kaikkea aikaa, vaan tää on sellainen sivupeli. Mä pidän, no nyt tällä hetkellä mä pidän systeemiä sellaisen, että niin mä pyrin pelaamaan isoa peliä, ja sit mulla on sellainen sivupeli siinä, että mä pelaan, jos mulla ei oikein pelaa sitä isoa peliä. Joten tämä sopii siihen tarkoitukseen erinomaisesti. Huomenna pääsen siis Pac-Mania pelaamaan, ja mä suosittelen sitä kaikille muillekin, jotka haluaa vähän katsoa, että niin, mitä Pac-Man voi olla parhaimmillaan. Sitten alkaakin tulemaan ruuhkaa, nimittäin tässä syyskuun puolessa välissä ilmestyy lukuisia hyviä pelejä. Ja mennään ensimmäiseen, joka mä heti poimin tuota listota. Tästäkin mä oon jutellut jo aiemmin, mutta nyt tässä 16. päivä ilmestyy se Bioshock Collection. Eli Bioshock Collection sisältää 3 Bioshock-peliä. Bioshock, Bioshock 2 ja Bioshock Infinite. Ja nämä pelithän on monille rakkaita, monille tärkeitä. Ja mä totta kai olen hehkuttanut Bioshock Infiniteä tosi paljon gamerin aikoina. Ja, mutta Bioshock 1 ja 2 on sellaisia, että niin, joo, hyvä tunnelma, mutta itse peli ei ole niin kiinnostanut, koska se on sitä FPS-mäyhettä. Elikkä mä olen puhunut tästä aiemmin. Mulla on ristiriitainen fiilis siitä, että niin, miten mä ottaisin vasta tämän remasteroinnin, koska mä olen turhautunut niiden pelien parissa. Tällä hetkellä mulla on erittäin vahva fiilis kuitenkin siitä, että mä tulen hankkimaan tämän Remastered Collectionin. Trailerit ja uudet jutut on näyttänyt se, että peliä on masteroitu erittäin kauniisti. Ei ole pelkästään vaan korostettu olemassa olevaa, tehty vaan uutta juttua elävyyttämään sitä maailmaa, joka näytti todella upealta. Ja herätti silleen, että niin, joo, se rakas Rapture voi näyttää vielä paremmalta ja varmasti kuulostaa vielä paremmalta mitä aiemmin. Kenties sitten just niin tässä, kun on päästy näitä väkivaltaisia pelejä taas vähän pelaamaan, kuten se Doom, niin voisi toi FPS-meininki onnistua vähän paremmin. Jännä katto. Tää peli tuskin tulee olemaan ihan täyshintainenkaan, joten ehkä voisin sijoittaa siihen heti julkaisun lähettyvillä. Jos mä löydän sen jostain halvalla kivaan hintaan. Mutta vähän joutuu ehkä miettimään sitä, koska niitä tulee lukuisia muita hyviä pelejä tässä kuussa. Ja toinen, joka ilmestyy myös tässä puolessa väliä syyskuuta, on uusi IP. Ja pitkästä aikaa jotain pelattavaa saisi Xbox Oneille. ReCore ilmestyy myös tässä puolessa välissä. Ja sehän on nimike, jota mä kehun jo ehkä tuolla E3-setissä aikoinaan. Ja vielä myöhemmin, kun näkyy sitä traileria, niin vai en mä muista, oliko se, no paljon on nähty videopelejä tässä ajassa. Mutta ReCore ei yritä olla liian vakavasti otettava
peli. Siinä ihminen ja robottikoira ottaa vastaan muita robotteja vastaan. Arviot on tullut jo tässä vaiheessa nettiin. Siellä näkyy vähän kaikenlaisia arvosanoja, löytyy tosi hyvää, mutta suurin osa sitä mitä on sitä keskiluokkaa, mikä varmasti sopiikin tähän, koska siis tuo pelihän on keskiluokan peli, ja se on tehtykin, että niin, tämä on mid-price-peli. Hintaluokka, joka on unohdettu tosi usein uusien pelien kanssa. Eli nykyään kun tulee uusi peli, niin se on aina sitä 60-70 maksaa, mutta tämä on suunniteltu, että tämä on halvempaa hintaluokkaa. Joten ehkä se voi olla vähän halpamainen siirto, että niin, hei, tämä on halvempi peli, ei saa haukkua sitä. Mutta jos se on keskihintaluokan peli, ja se peli edes viihdyttää niin kuin keskiarvoisesti, keskinkertaisesti, niin Recore voi olla niin kuin tosi hauska ne uusi nimike, tuttavuus meille pelaajille. Mä toivon vaan, että tälle ei käy samalla tavalla kuin jollekin tosi hyvällä Sunset Overdrivelle, joka on niin mahtava peli. Että niin se ilmestyy ja sitten se unohdetaan saman tien. Sunset Overdrive ei tule varmaan koskaan enää jatkamaan, koska se myy aika surkeasti. Mä toivon, että Recorella on vähän parempi mahdollisuus pärjätä. Toivoisin, että ihmiset tykkäävät tutustua uuteen IP:hen ja katsoa, että mitä tämä tarjoaa. Joku tosiaan arvostelu tuolla sanoi, että niin tämä peli tuntuu joltain PS2 kautta GameCube aikakauden tasoloikalta. Mitä vikaa siinä on? Ei yhtään mitään vikaa. Recore voi olla tosi hauska elämässä. Musta tuntuu, että se on raikas vesilasi. Haaleita vettä. Tässä mäyhä linnakkeesta, missä me asutaan tätä nykyä. Joo, siis mä oon edelleen tosiaan innostunut Recoresta ja mä innolla odotan sitä pelaamaan. Jaksaisikohan mikään Microsoftin PR-tyyppi kuulla mun mieleen, jos mä kirjoitan sille. Pitää kokeilla. Okei, Recore tulee. Yes. Sitten ilmestyy fyysisenä kappaleena jo tässä vaiheessa Batman The Telltale Series peli. Batmanin The Telltale tekemää Batmania on ilmestynyt tätä tehdessä vain yksi chapteri ja toinen chapteri tulee tässä syyskuussa. Mutta silti tämä peli saa fyysisen version jo tässä vaiheessa. Telltalein Batmania saa tässä vaiheessa aika halvalla sitä Season Passia. Mä katsoin konsolinetin hintaa, niin onko tämä fyysisen pelin fyysisen version hinta 29 €, joka on totta kai fyysiselle pelille tosi vähän, etenkin fyysiselle uudelle pelille. Mutta tämä pelihän ei ole sillä levyllä, vaan se on niin sanottu Season Pass-levy, joka on tietysti jotain uutta markkinointia, joka sitten tuntuu aika turhalta, koska eihän se peli tule koskaan olemaan siinä levyllä. Siitä huolimatta, niin kun on keräilijä ja sitä haluaa nähdä pelin tuolla omassa hyllyssään, niin mä taidan kallistua sitten tähän fyysiseen versioon tästä Telltalein Batmanista, vaikka kaikki muut Telltalein pelit on mulla digitaalisina. Batman ei ole mulle mitenkään kauhean tärkeä supersankari. Ja sinänsä niin kuin mä oon silti erittäin innoissani, että niin Telltale ehkä pystyy tekemään tällä jotain sellaista, mitä mä en olettanut näkeväni. Se on vähän silleen, että niin, okei, Batmania mä pystyn pelaamaan Telltalein pelissä, mutta esimerkiksi Game of Thrones, Telltalein peli, sitä mä en ole pelannut vielä, koska mua ei Game of Thrones, mä en ole nähnyt jaksokan Game of Thronesia. Ja mä en tiedä, miten hyvin pääsin hyppäämään siihen maailmaan messiin, mutta että kyllä sekin tulee varmaan vaiheessa pelattua. Batman on siinä mielessä, että se ei sinänsä mua kiinnosta, mutta koska se on Telltalein peli, niin mä haluan katsoa taas sitä mestarillista tarinakerrontaa ja koukuttavuutta, mitä nämä pelit parhaimmillaan tarjoaa, joten sen takia mä tulen hommaamaan Batman The Telltale Seriesin minun kokoelmiini hyvin piakkoin. Nyt on nimetty jo Pac-Man, Bioshock, Recore, Batman. Pac-Man ja Batman. Sitten, okei, olisi vielä kaksi nimikettä oikeastaan. Yksi niistä on semmoinen, että joo, ehkä. Kun tällä hetkellä tuntuu, että mä en jaksaisi. Mutta Forza Horizon 3 ilmestyy nytten. Ja totta kai Forza Horizon-sarja on tämän hetken markkinoiden paras autoilusarja. Jossain vaiheessa mä tuun tätä peliä pelaamaan, mutta tuuko mä hankkimaan tätä syyskuussa? Tuskin. Mutta se ilmestyy, ja jos mä oon houkutuksille altis mulle vähän ylimääräistä, niin mä varmaan tuun hommaamaan sen aika pian kuitenkin, koska sen ajaminen on aina tosi hauskaa puuhaa. Mutta mä en kuitenkaan usko, että se tarjoaa niin paljon uutta
uutta kuin verrattuna edelliseen, niin sen takia mä en sitä niin innoissani, mutta nyt se on mainittu, että Forza Horizon 3 tulee, mutta totta kai se suurin peli varmasti, mikä nyt tulee, ilmestyy sitten tuolla ihan syyskuun loppupuolella 30. päivä, ja silloin me konsolijuntit saadaan XCOM 2 pelattavaksi. XCOMithan on hehkutettu puhki monen suista jo hyvän aikaa, myös itse ja Tontsa-tontteri, kaverini, ystäväni, hehkutettiin ne gameriaikoina, että miten upeita pelejä ne on. Tämä strateginen UFO-sodan käynti, mitä ne tarjoaa, on aivan huippuviihdettä ja koukuttaa aivan järjettömän pitkäksi aikaa. Mä innosta hehkun, että mä pääsen pelaamaan XCOMia piakkoin taas uudestaan, vaikka käytännössähän tämä peli nyt ei varmaankaan niin paljon myöskään niin kuin, tarjoa uutta verrattuna edellisiin XCOMeihin. Mutta koska se on uusi XCOM-peli, niin totta kai sen innoissaan ottaa kokoelmiinsa. XCOMissa viihdyttää just niin tämä shakkilauta sodankäynti, joka on erittäin palkitseva pelitapa tällaiselle sodalle. Se strategisointi ja kaikki on siinä tosi hauskaa. Ja siitä vaan tulee hyvä mieli, kun sitä pelaa, tai sitten tulee tosi paha mieli. Jotenkin kun nimeää niitä sotilaita kavereiden mukaan, kun ne kaatuu sota tantereella, se tekee tosi ison latauksen. Mä en tiedä XCOM 2:sta hirveästi. Mä en ole siihen tutustunut, koska se on ollut PC-peli. Ja mä en ole sitä kattonut yleikään arvioitakaan, mutta ei se huono voi olla, koska se on XCOM. Joten tässä on nyt pelikattoista syyskuulle teillekin mutusteltavaksi. Mitäs te olette pelata sitten syyskuussa, rakkaat? NHL. No sehän tulee sieltä aiku kiva. No mutta sitten pelaatte sitä, mutta mitä muuta sen lisäksi? Ei mitään muuta, ei tarvitse mitään muuta. No niin, no lokakuussa ilmestyy Battlefield 1. Se on sellaista. Okei, rakkaat. Ihan hyvän mittainen jakso. En mä jaksa kertoa mitään se toisesta jutusta, mikä mulla oli mielessä. Sen verran sanon kuitenkin, että niin tällä viikolla tulee toinenkin video. Torstaina 00.30 on ajastettu tulemaan mun arvio Doom-pelistä. Eli kaksi videota tällä viikolla. Harvinaista herkkua, mutta toivottavasti se tasapainottaa tätä vähän arkisempaa videota, mitä tämä oli. Se siitä, rakkaat katsojat. Minä rakastan teitä. Nähdään taas viimeistään ensi tiistaina.